En kyllä osaa yhtään sanoa. Se on yhdistetty niinku tohon noin ja niinku tonne noin, niin. Sitä saa vielä paljon kovemmallekin, mutta en kyllä osaa sanoa, että mikä tässä nyt niinku on paras, että. No hyi saatana. Tätä paperia ei ainakaan voi pitää tässä. Sitten voisi kokeilla sitä, että miltä se kuulostaa nyt sitten niinku vakiona. Vakio. Hetkinen, eipäs nyt vääriä. Ai saatana. Noin. Sitten lykätään vielä se plugi sinne kerran kiinni ja testataan. Noin ikkä. Kyllä bassoa muuten on aika paljon. En kyllä yhtään osaa sanoa, että mikä tässä nyt on niinku paras. En tiedä. Onko se nyt parempi olla kaiuttimella vai ilman? En kyllä osaa yhtään sanoa.